Alkoiko tää jo? Alko. Maailma muuttuu ja sun pitää hyväksyä se. Ei, miksi me matkataan ympäri Suomea? Koska me uskotaan aitoon kohtaamiseen. On paljon mukavampi mennä johonkin työyhteisöön näkemään niitä ihmisiä ja siis saa ihan eri fiiliksen kuin on kasvokkain, kun että olisi verkon kautta vaikka läsnä. Samalla kun me mennään johonkin eri työyhteisöön, niin me itse opitaan tosi paljon siitä, miten heillä näkyy esimerkiksi se digitaalisuus. Ja tavallaan saadaan sellaisia kokemuksia, mitä voidaan taas jakaa sitten seuraavaan paikkaan. Vaikka toisaalta me myös opetetaan, että verkkokohtaaminen on yhtä aitoa kuin kasvokkainenkin kohtaaminen, mutta siinä ehkä näkyy tämä sukupolvien välinen kuilu, että nuorilla se on ehkä niin kuin helpompaa ja luotaisempaa, mutta sitten kun meilläkin kohderyhmä tuossa työssä välillä vaihtelee ihan sieltä 17-vuotiaasta sinne eläkeikäiseen asti, niin se ei ole aina niin ihan luontevaa se verkon kautta tapahtuva, niin siksi on parempi mennä paikalle. Kun mä aloitin 6 vuotta sitten tässä työssä saapastoiminnan vastaavana ja aika kädet taskussa tulin, niin Verki ajoi mut sisään tähän digitaaliseen maailmaan. Oma kokemusmaailma on ollut aika heikko ennen sitä. Niin Verkeltä on saanut ihan koulutusta ja oppinut, mistä tässä on kyse ja saanut sellaisen innostuksen. No sitten Verke on auttanut mua nuorten vaikuttamisen edistämisessä, että se voi tapahtua digitaalisesti ja missä tahansa pirtistä tai tuvasta, kun teen semmoisella paikkakunnalla töissä, missä nuorilla on pitkät etäisyydet esimerkiksi kokoontuu kokouspöydän ääreen. Me on Verken kanssa yhdessä järjestetty somekoulutuksia ohjaamoille ja mietitty sitä, että miten nuoria voisi digitaalisilla välineillä tavoittaa ja mitä ne verkkokulttuurit oikein on ja miten niitä nuorten kohtaamisessa hyödynnetään. Toisaalta myös, kun Suomi on iso maa, niin näkee erilaisia ja erikokoisia organisaatioita, niin myös tavallaan näkyy ne erilaisuudet, mitä ehkä jossain erikokoisessa organisaatiossa on. Sitten esimerkiksi tuolla Kuopion seudulla, niin ollaan chattipottia oltu rakentamassa ja sitä edelleenkin rakennetaan. Ja tässä on Verken rooli, Markuksen ja Mimminkin rooli ollut äärimmäisen tärkeä auttaa ja syventää sitä tietotaitoa nuorten tieto- ja neuvontatyöntekijöillä, että mitä mahdollisuuksia tällainen robotiikka ja chattipotit avaa nuorten tieto- ja neuvontatyöllä. Digistä kertominen on ihan kiva. Yleensä ihmisillä tulee semmoinen olo, että ne haluaa tietää lisää. Eli siinä mielessä me ollaan ehkä kiitollisessa asemassa, että meillä ei lopu ikään kuin se aihe, koska tämä teknologia koko ajan kehittyy eteenpäin, niin me tavallaan pystytään aina tuomaan jotain uutta. Ja kun toi kenttä on tavallaan niin laaja, niin sitten Verke nostaa sieltä sellaisia juttuja, mitä me voidaan suoraan hyödyntää, että me voidaan niinku, ja lainata vaikka tavaroita, ja me on lainattu sellaista heiteltävää mikkiä esimerkiksi, ja kaikkea semmoista, että semmoinen niinku sen vähän pelottavan maailman ja meidän niinku välissä semmoinen fasilitaattori, helpottaja siinä. Ja sitten toisaalta digitalisaatiota ei vielä niin kuin nuorisotyössä ole laajemmin hyödynnetty. Et meilläkin aika paljon esimerkiksi tulee niin kuin yleisistä kehityskaarista ja puluista ja niin kuin jonkun verran yritysmaailmastakin. Ja sitten se on ehkä antoisaa siinä koulutuksessa, kun huomaa, että jollain osallistujalla syttyy lamppu, että se oivaltaa, että miten se voikin soveltaa sitä niin kuin vieraasta ympäristöstä tulevaa esimerkkiä siinä omassa duunissa. Tälläkin hetkellä meillä on palvelukoreatio saappaan tämmöinen netissä toimivien päivystäjien keinoäly tai bottihanke, jota tehdään ja koorataan ihan tänä keväänä, niin Markus on Verkestä mukana siinä ja todella, todella tiivistä yhteistyötä ja iloitaan tästä kumppanista. Mikä on olennaisen digitaito? Se, että on rohkea ja uskaltaa kokeilla ja ihmetellä. Ja ei pelkää pettymyksiä ja epäonnistumisia. Ei pelkää pimeää. Pimeää leikkiä.